Henry Ginkin. Jalla sä dukik, sitten pääsy gang, et oo tarpeeks trilli. Jalla sani mulla umbro, kekolla sun petä kunto. Ei, skr skr. Ollaan menossa gymille. Vitsi pelästi. Mennään aamukymille ja vähän puuhattavaa kaupoittelua ja kuulokekeissiä myös. Keissiä. Mitä kuulokekeissiä? Meidän viimeisiä kuulokkeita, mitä on todella vähän jäljellä enää. Mitä niitä on yhtä? Ei olekaan. Se oli suosittuja. Voi. Mitäs täältä löytyy? Se olikin aukesikin tolleen. Mitä toi on, Joona? Mitä toi on? Toi sun mun leipäjuusto. Jätin sen eilen tänne. Miks? Leipäjuusto. Miksi sä jätit sen tänne? Proteiinia. Hänkin reenin jälkeen, vaikka reeni ennen ja vaikka reeni aikanakin. Luukku kiisaatana, tää syödään nyt. Mun tossa on leipäjuusto. Ennen on leipäjuusto. Nää on tiskeellä. Mä tein silleen, kun 30 kertaa tulee, niin sit sä otat sen. Kiva. Siellä on rohke. Meidän reenit on ohi. Hyvä setti. Nyt lähdetään kattelemaan päivää. Treeni ohi. Järkyttävä zoomi sun leuka. Mitä? Kato, rintalihakset kasvaa. Sut on pränkätty, ymmärrät sen. Päärynä. Hei. Almonds. Otetaanko kaalia? Ei. Otan banaanana. Mitä jos mä ottaisin... Tilliä. Basilikaa ja kukkakaaleja. No, mitä sä sen basilikaa teet? Se on... Mauste. Otat sä oikeesti se? Tää on terveellinen. Oli hauska tilanne, että tossa äsken tuli paneja moikkaamaan ja otti kuvat meidän kanssa. Ja... Mä oisin tälle. JP ottaa kuva kukkakaali kädessä ja siinä niin Virne. Mitä meidän kukkis maksaa? 389. Kukkis on hyvää. Tää on oikeesti varmaan tosi terveellistä. Otetaan me jotain muuta vielä. Mä oon nykyään salikarhu, niin täytyy varmaan jotain rotskujuomaa ottaa täältä vielä. Me kyllä vedettiin. Tosta kato yksi ja banaanisukkua. Sinne meni kukkis. Nyt kun mä oon käyty salia, mä oon oppinut siis puremaan huulta. Mä ei enää ärsytä mikään. Kyllä sä olet sen ennenkin osannut, fuckboy. Selvittiin himaan tossa ja täytyy lähteä käymään vielä tuolla toimistosta. Miltä maistuu? Hyvältähän tää on. Mielestä tänne. Oho, tää painaa kiloa. Tää on ihan törkeen paljon. Kukkakaali. On tää kyllä hyvää. Laitetaan mennä sieltä paljon. Vähän kiire jo. Ota sen mukaan. Mä ajattelin jättää tän iltaloin. Tämä on suojatie. Ja siksi siinä kävellään. Olemme kävelemässä. Toimistolle. Toimistolle. Ei millekään minkä tahansa toimistolle, vaan kuulokefirman toimistolle. Mennäänkö Mäkkäriin? Oh hell no. Tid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  tajuttiin just, että on vähän pimeää täällä. Me ollaan tosi paljon liikuttu tänään jo, mutta jengihän on päässyt koulusta nyt niille, kenellä on pitkä päivä. Siis tää on ihan, siis mulla on semmonen olo, että on ilta ja nyt mennään semmoseen iltapalsuun. Niin. Mut ei, kello on siis 4. Jengi tulee koulusta. Jep. Tulin toiselle puolelle. Juhuu. Mikäs tässä? Hengailessa. Yksin. Eli tultiin käymään toimistolla näitä kuulokkejuttuja. Täällä on näitä niinku paketeissa, tuolla on vielä lisää, mihin pakataan. Tässä nää lähtee tästä postiin, tuolla on vähän lisää. Tuolla tehdään hommia ja kohta lähtee. Ollaan lähetetty jo eilen osa, mutta tässä on nyt vielä lisää näitä, varmaan joku 100-200. Mitäs täältä kahvihuoneesta löytyy? Rannista pistää saman tien täältä kahvit tulille. Häh, onks se kapseli nyt? Joo, en mä osaa ajaa tätä. Oi, kato sieltä tuli vahingossa. Siitä lähtee eteenpäin. Bang. Onks se varmaan se käytetty? On, siinä on reikä. Ooooooh! Sinänsä tää haisee ihan järkyttävä paska ja mä oon keitti vähän kahvia. Ja... Siis, mä luulin, että... Kaikki mitkä voi mennä päin vi***a, niin myös meni päin. Niin... Prikkala. Siis, mä ajattelen, että se teki valmiin kupin. Se ei tehnyt valmista kuppia. Bööh.
Jahas. Tää pitää osaa lopettaa ajoissa. Varmaan tollanen on hyvä. Ja sit maitovara siihen. Sammutetaan. Ei yli. Älä mene yli. No saatiinhan me sitä kahvia. Vihdoin sen kahvia. No niin. Täällä taas. Ja nyt meidän mister Rannista näyttää nyt oikein oppisen kuulokkeiden käyttöönoton. Kaikille ei ole tullut selväksi vielä, kun otat nämä kuulokkeet pois täältä purkista, niin niitä ei laiteta näin päin. Ei missään. Vaan sä käännät ne tonne sun korvan sisään. Mikä tarkoitus on, että korvan sisään tolleen? Ja sitten, että se sydän näkyy siinä silleen kivasti. Niin. Se on näytä nyt vielä, miten se on väärin. Ei näin. Ei noin. En edes pysyttäis. Ei ne pysyttäis. Noin lentää tosta ulos. Laittako ne sinne sisään? Näin. Noin, bang bang. Ei lennä mihinkään. Vittu muu. No en tietenkään. Sitten on kuivu. Ne on niinku samankokoiset päistöt. Etitään siis semmoista jotain, millä me saadaan pysykone toimia. Okei, nyt tulee vähän tämmönen erikoisempi keissi. Mulla on tosiaan unikulma ovella tällä hetkellä. Roope on nyt hoitanut tässä jotain juttuja, niin katsotaan, mikä meininki. On vähän raskas ovi ton reenin jälki. Noniin just, mene siitä. Päivä. Sitä pallo kuituu pois. Okay. Itse suosittelen nyt, kun saatte valittaa. Valitsee, niin ottaisi tämän astrolämpöön muovautuvan. Tässä on uritettu pinta. Lepoasento. Okei, joo. Ei se just muovautuu lämmön mukaan sitten. Joo, kiitos. Silläkö mennään? Tää on oikein hyvä.